pannaan Jussi Ikitielle. Mä en ole kommunisti. Tervetuloa Neuvostoliittoon, toveri Ketola. Kai sä tajut, että multa jäi sinne kaikki. En mä voi tänne jäädä. Nää rakentaa täällä työläisten paratiisia. Näin täällä sosialismia rakennetta. Stalin is father to us all. He's not my father. Kaikki tapetaan. Lopeta pakeneminen. Jos mä olisin vapaa, niin ei mun mihinkään tarvitsisi paeta. Ikitie. Elokuvateattereissa 15. syyskuuta.